Okei, moi! Tässä Onni. Mä vasta nyt opin, miten kännykällä katos voi tehdä YouTube-videoa. Niin mä ajattelin tehdä ihan ensimmäiseksi Clash Royale, ja näette kuin noobi mä oon 16 levulla. Okei. Palkinto. Mä oon aika noobi niinku näette. Mutta mulla on tää laivapaikka. Moi, täällä on Roosa. Sillä Timu. Joku, mulla on noin paljon Timu Roosa. Kato. Roosa. Halleluja! Ja älkää halleluja. Kertoo kenellekään, me ollaan rasseen piilossa. Kyllä. Miksi mä voin rakentaa tätä tyhmää paskatornia? Anteeksi. Paskatornia. Mä oon niin ääliä. Mä oon niin. Kuka on poistanut multa näitä nuotioita? Oi vaan voi vitsi. Ja jos ei sitten Toivakin on mun serkku. No niin. Mä en kyllä voita tätä, kato. Ai niin, mulla on näitä. Häkkään tuolta. Sitten tuolta. Mulla on oikeesti pilussa rasse, me ollaan oikeesti. Niin, kuuluuks tää ääni muuten, Roosa, sitten siihen? Okei. Meillä on siis piilossa mun yhtä toista serkku. Ja mun. Niin. Ui! Mä oon niin surkee! Kattokaa vaikka! Mä yritän hyökkätä täällä mun toisessa maailmassa. Kattokaa. Mä oon näin noobi, kun mä hyökkään täällä. Mikä tää on? Kattokaa vaikka. No hyö! Roosa, vähäks noobi. Käytä vaan nää kaikki, niin se on siinä. No jätit on. No. Kato, käytä vaan no. Nää. Onnilla on 40 noita, niin. Niin. Onni, käytä ne. En käytä. Säästän. Jos tää hyökkäys ei mene hyvin. Laitetaan. Ja Roosa, kato miten... Mä ja Onni. Roosa, kato miten sitten kannattaa laittaa näitä. Niin kuin näin ympäri. Niin, ja mä ja Onni mennään huomenna Markus ja Martinuksen keikalle. Joo, lähettäkää sitten kommentteja, viestejä minulle YouTubeen, jos tekin tuutte Markuksen ja Martinuksen keikalle. Se on mennä huomenna. Kato, Roosa, mikä hyökkäys täällä on päällä. Ja lippuja ei voi valitettavasti Artsereilla enää ostaa. Niin. Ne pitää aikaisemmin ostaa, joten... Ja se oli kuukausi sitten. Miksi mulla vaan noin? Kato, Roosa. Ihan helpostihan tää voitetaan. Kato. Mm-hmm. Kaikki aratsarit tulee. Valmiiksi. Jaa, voitto. Tää oli aivan noobi. Minä vielä. Aina menee rikkoon noita. Kato. Kaikki tulee tänne. Kaikki. Kato, Roosa. Nää kaikki. Kaikki on tollossa toi rikko. Noniin. Nyt tääkin. Mistä tää video sit lopetetaan? Tuoltako? Jeetsi benga, halleluja, jamba. Ja äiti kuuntelee jotain ihan tyhmää ohjelmaa. Niin. Ja se laulaskeleekin sitä. Tyhmää laulua. Miks? Barbaareja. Tratata. Minun on se tyhmä rassi, voi tulla, mä soitan sille. Soitatko? Että tuu meille jo. Sit se on silleen, no kun mä pääsen teille, mä sen voi fit. Onneksi me voidaan olla. Siis mä oon nyt mun serkulla tietenkin. Vitsi, kun tässä kestää kauan. Te katsoit siellä. No tietenkin. Tietenkin. Se on aivan tietenkin. Eikun niin, Rossen puhelin haittaa. Niinpä. Ja pleikkari. Ei, niillä on uusi pleikkari. Nyt jo. Niin. Mä en saa tätä level... Vai kuunnelkaa mun kaunista ääntä. Mä teen videon. Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä tein Geometry Dash video. Ja mä... Mä en enää muista Rosalun nime. Miksi mulla on reikiä täällä? Ei, mä en tahdo siirtää.
Uulala! Ai. No, niin, tiesikö tähän geometri dashiin on tullut kaksi uutta? No. Täältä on tullut yksi tästä. Okei. Okay. Meneekö tää video pois, jos mä poistun tästä pelistä? Meneekö? Ei. Sun pitää poistaa. Mä aloitan geometri dashi. Oota, mikä sen nimi oli? Geometri dash. Geometry. Geo. Oho, tää mun puhelin on sekasin tän videon takia, voi. Tällä ei näkynyt mitään, geometri dash. Vasta latasin tän. Geo. Dash. Tos. Mä oon tässä pro tässä kutosessa. Ai niin, tää ottaa maksamaan, mä en sitä halua. Mä haluan tää. No, mikä? Tää on tuo uusi geometri dash. Näytä. Tämä. Niin on, mulla on toi, mutta sä joudut vetämään yhtä tasoa kokonaan, kunnes kun sä oot päässyt sen läpi. Mä voin pelata semmostakin, missä on niinkun kolme semmoista. Se on tää Geometry Dash. Siis tää Dobolt on aivan paska. Mä pelaan. Dobolt. Pippiditi! Oh, karhu, mikellä on sinko kädessä juuri. Tässä on hyvä musiikki tässä. Joo, mä poistan. Ei, se ei haltakaan. No, auttaako? Kukaan ei niinku... Ei. Molemmat oli silleen, ei. Siis tähän tarvitaan näin. No, Tomma ainakin poista tuo boltin. Mikä muun? Halo, yksi vaan, sakeli. Oi! Kattokaa mitä mainos. Tää on tää mikä on niillä. Niin toi, mulla on tää. Mulla on tää. Tää on hyvä. Ja pakko mennä vessaan, mutta mä en pääse vessaan, Rosa. Mä en todellakaan pääse vessaan. Pääset. Kato. Miten ihmeessä? Minä pääsen vessaan. Tässä on portti. Portti! Kiva. Aika ahdas portti sitten. Mikä tää vektor on? Vektor. Se on se vessapeli. Hätä, vektor. Niin. Mitä on mikään vessapeli? Mitä on mikään vessapeli? Vektor on hyvä. Reader. Mä puhun kolmosta. Mä oon sitten pimeässä huoneessa täällä huonossa vessassa. En älkää ihmetelty, jos kuuluu nyt ääni. Joo. Ai, huono peli. Niin. Joo, mulla on ollut tää. Joo, en lataa uusiksi. Down. Näyttää niin huono peliltä. 2B! Näköjään voi pelata 2 minä tahansa. Joo. Joo. Read. No, kokeillaan sitten katsoa tätä flippikinfeä, mutta seuraavassa mun videossa te näette sitten
taas, miten pärjäillään. Meinaamme tehdä uusi yllätysvideo. Ja tämä video kai oli tässä, joten moikka! Onks se paska? Ja missä